huomiseksi olisi tarkoitus tehdä nyt tämmöistä pulled porkkia savustimessa tuossa kokkeella. Ensimmäiseksi tehdään mausteseos, joka laitetaan sitten tuohon lihan päälle. Ja aloitetaan sillä, että laitetaan ekaksi noin desin verran sokeria. Tässä on tämmöistä tummaa muskadosokeria. Sitten siihen tulee yksi ruokalusikka sipulijauhoa, yksi teelusikka sinappijauhoa, yksi ruokalusikka mustapippuria, yksi ruokalusikka paprikata, yksi ruokalusikka suolaa, yksi teelusikka valkosipulia ja yksi teelusikka antsosilijauhetta. Sitten tämä sekoitellaan tässä. Tuo sokeri on vähän paakkuuntunut näköinen, sitä pitää pikkusen sekoitella tässä. Paiskoo, mutta se ei nyt haittaa hirveästi, kun se on tuossa yö yli sitten jääkaapissa se liha. Niin jos siellä joku paukku sattui jäämään. Enkähän ole kokonaista tuommoista possun niskaa laittaa, niin pistin puoliksi, niin on vähän tämmöinen pienempi. Mutta aloitetaan tämä sillä, että laitetaan siihen päälle ensin sinappia. Kuorutetaan se sinapilla, että tuo mausteseos, mikä tuossa tehtiin, niin pysyy siinä paremmin. Tämä sinappihan ei sinällänsä maistu tuossa enää sitten sen savustuksen jälkeen. Se on vaan tässä tämmöisenä sitoja aineena tässä välissä. Eli tosiaankin niin se on nyt kauttaaltaan tuossa sinapissa ja sitten vaan ruvetaan laittamaan tätä mausteseosta joka kohtaan, niin se maustuu tuossa yö yli maustuu. Laitetaan sitten ennen savustusta sinne vielä vähän omenamehua sisään tuonne ruiskulla, mutta antaa tämä nyt tässä maustua ensin oikein hyvin yö yli tuossa. Tämä olisi tämä mauste, se olisi riittänyt siihen kokonaisen palaseen. Se olisi ollut noin 2,5 kiloinen. Tämä on vähän reilu kiloinen tämä pala tässä. Nyt kun tämä on kauttaaltaan maustettu, niin ei muuta kuin viimeiset mausteet sinne kolloihin. Lyhyen muovipussiin ja jääkuoppi. Eli savustusaamun piirtelön teko. Eli tämä pistetään sinne lihan sisään tuolla injektioruiskulla ja sen jälkeen sitten se pysyy mehevämpänä kuin tuossa savustuksen aikana. Eli aloitetaan siitä, että mulla on omppumehua desin verran. Siihen sekoitetaan 0,5 desiä sokeria. Mulla on tätä muskadosokeria, mitä käytettiin siinä mausteseoksessa kanssa samanlaista. Laitetaan se sinne kanssa. Ja sitten laitetaan sinne suolaa. Tässä on ruokalusikka suolaa. Sitten laitetaan ruokalusikka, omenaviinietikkaa, vähän antaa hapokkuutta siihen. Ja sitten ruokalusikka worcesterkastiketta. Ja nämä pitäisi nyt saada sekoitettua semmoiseksi mössöksi, tai siis eihän tämä nyt mössötä nesteeksi, sokeri ja suola ja ne on liukenneet tähän. Ja sitten tämmöisellä liharuiskulla niin ruiskuteltaisiin sinne lihan sekkaan tämä, tai sisälle. Eli kun tätä on aikansa sitten sekoitellut tässä, niin sen jälkeen päästä sitä laittamaan tuonne lihaan. Ja tämä on vähän semmoinen sottapytty-meininki sitten seuraavaksi tässä. Tosiaan tuo liha oli yön tuossa jääkaapissa maustumassa. Siinä on sitä rubimaustetta päällä. Ja nyt olisi tarkoitus sitten tämä täyttää tämä ruisku ensin tässä ja sitten vähän tökkiä tällä tai injektoida tätä. Tämä kannattaa tehdä jonkun
astian päällä, niin kuin mulla nyt tämä ritillä, koska tästä tämä ampuu aina tuonne tuota nestettä. Ja näitä ruiskuja, tämmöisiä hyviä liharuiskuja, näitä saapi paikoista, mitkä myypi grillejä. Ja tuo minun kippo on nyt vähän huono. No niin. Nyt sitten tuota, se on valmis siinä ja nyt lähdetään sitten laittelemaan tuota savustinta päälle. Tai sen voi laittaa jo aikaisemminkin päälle. Tuossa mulla se vielä ei ole päällä, mutta tyrkätään se ensin päälle ja lyhyen lihasavustimeen. Siitäpä tämä homma etenee sitten. No niin, eli tästä nämä grilli. Tässä savustin tuolta valmiiksi. Eilen piti vähän lumitöitä tehdä tuossa, kun oli hiukan tullut tätä lunta, mutta nytpä me päästään tämän laittamaan päälle. Näytöstä ei ole pahasti edellisen savustuksen jäljeltä tuota pölyä ja sai nokea tuolla, joten lähdetään siitä liikkeelle. 125 astetta laitetaan sinne, niin siitä se lähtee. Eli se rupeaa pikkuhiljaa savu nousemaan sieltä, niin laitetaan nuo pelletit tuonne vähän keskemmälle ja sitten luukku kiinni. Elikkä tämmöstä on tämä pellettitavara. Jos haluaa enemmän tästä grillistä tietää tästä savustimesta, niin siinä minun joulukin kun savusteluvideossa vähän enemmän kerrottu, miten tämä toimii. No niin, eli tuo grillit tuossa lämpiää, niin tuota en tiedä miksi se tullut aina grilliksi sanoa, että savustuslaitehan tuo enemmänkin on, mutta laitetaan anturia tähän tuota lihankin, niin tietää milloin se on valmis. 88-89 astetta olisi tavoitelämpötila meillä tänään tuo. Tosiaan näissä Ikean teräsastiossa se hyvä puoli, että voi tuo ritilän tuon lihan kanssa siirtää suoraan sitten tuonne savustimeen. Ei tarvi sitä nostella erikseen, jos ei halua. Tässä samalla tänään savusta vähän kalaa, lohifileen tuossa palasen. Ja tuota, se on sitten huominen ruoka, mutta tänään syvään tämmöistä. Siellä tosiaan tuli pallaa tuolla alla ja pelletit pallaa siellä. Siitä se rupeaa lämpenemään sitten. No niin, nyt on tuo savustin saavuttanut tuon lämpötilan. Se oma anturin mukaan, toinen anturi on vielä pikkusen jäleissä, mutta siitä se nousoo sekin. Eli nyt sitten voitaisiin laittaa tuo lihaa tuonne savustimeen. Siinäpä keskellä se on hyvä sitten olla tuossa. Tässä männöi jokunen tuntia. Sen verran vielä, että kokeillaan nyt tuossa on ominaisuus tuossa savustimessa semmoinen smoke boost -toiminto, jota on suositeltu 2 tuntia tämmöisen porsaanliha savustuksen alussa käytettäisiin, niin kokeillaan sen aktivointia. Se tapahtuu tuosta Weberin omasta sovelluksesta ja sieltä sitten laitetaan, niin saadaan vähän enemmän savua. Et se laskee pikkusen sitä lämpötilaa, mutta laittaa enemmän savua ja sitten tuota parin tunnin päästä niin otetaan pois päältä. Katellaan miten toimii. Käydään välillä vähän kurkkailemassa ja laitetaan kohta sinne myöskin tuo kalaa tuonne savustumaan, kunhan saadaan se toiminto päälle tuohon, että saadaan lisää savua siihen. Siitäpä sitten iltaruoka rupeaa valmistumaan. Nyt pitäisi kala olla valmista. Otetaan se poikki. Katsotaan samalla miten näin. Tulipas hyvin. No niin, nyt siellä on 65 astetta lämmintä tuolla savustimessa. Ja tuota, tarkoitus oli, että olisin vähän sumutellut sitä omenamehulla, mutta sumupullo hukassa, niin kokkelen tuommoisella siveltimellä sitten. Mopaataan tätä tämmöisiä.
sekaan. Se on se toinen tapa tehdä. Tässä ei ole tosiaan nyt mitään muuta kuin omppumehua. Saadaan nätti tommonen. Otin tuon lihan tuolta savustimesta pois, kun se oli noin 72 astetta tuolla sisälämpötila. Laitoin folioon, sitä ennen laitoin sinne vähän barbecue-sossia ja sitten voita päälle ja tiukasti kiinni tuo. Ja laitoin tuohon tavaa uuniin, edelleen se 125 astetta lämpötilaa. Se oli tuossa uunissa noin 1,5 tuntia. Ja nyt se olisi noin 90 asteen hujakoilla tuo sisälämpötila. Ja seuraavaksi laitetaan se vetäytymään vähän tuonne tuota pyyhkette alle 1,5 tunniksi ja sen jälkeen ruvetaan sitten syömään. Sittenpä se olisi aika ruveta syömään. Eli otetaan tuolta pyyhkeet ensin pois. Tuota vähän kahtelemassa. Miltä tämä näyttää? Kyllähän se aika hyvälle näyttää. Ja tuota, ai joi, kun on pehmeä. Otetaan vähän tuota nesteet tuohon lautaselle, niin saadaan revittyä tämä sitten tuohon. Eli siirtelin tuota kameraa vähän, niin saadaan lähikuvaakin tästä. Eli tuota, semmoisen 6 tuntia savusteli, ja se oli semmoinen 1,5 tuntia tuolla uunissa vielä tämä lihaklöntti. Ruvetaan katsomaan, miltä sen rupeaa näyttämään. Eli ja tuota, kasataanpa tämä. Minä laitan pikkasen tuohon tuota barbecue-sossia pohjalle. Tämä on ihan tämmöistä peruskaapasossia. Siihen vähän lihaa väliin tuosta. Siellä hyviä palasia tuosta. Noin ja kaalisalaatti siihen vielä päälle koristeeksi. Ja ton näköistä tuli. Ja eikä tässä nyt ole sitten enää lopuksi mitään muuta tehtävää kuin itse maistaminen. Otetaan tuosta puraasu. On hyvä kyllä. Ja murreita tuli lihastakin.